Pipsa ja Jyri, nyt menkää vittu ulos, okei? No okei, me mennään. Perkele! Perkele! Saatana, hiljaa! Hiljaa, perkele! Pihalla. Okei, äiti possu ja isä possu. Perkele! Pipsakin haluaa leikkiä. Perkele! Leikitä noin. Sammutuks! Ylös. Anna mä näytän sille paskaa. Enemmän kuin ikinä. Miksi paskaa? Perkele! Noin. Pipsa, kato sun Taakse, onko niin tyhmä? Bomb detonation countdown successfully started. Jostain karkuun pommista! No mitä vittu? Perkele! Saatana, hiljaa! Perkele! Anna se takaisin! Anna takaisin Pipsa härnää Jyriä vähän liikaa. Perkele! Pipsa, oletko kiusannut Jyriä? No voi paska, kun sä löysit silleen, että kiusasin Jyriä. Niinkö? Saatana, hiljaa! Hiljaa, perkele! Sammutuks! Pipsa, ota pallo ja mene tuonne. Ja Jyri, Perkele! siinä. Kato vittu Hyvä. taakse, äiti Nyt te possu. heittelette palloa Kato, toisillenne on ja minä pommi! seison tässä keskellä. Yritän siepata palloa. Bomb detonation countdown successfully started. Juokskaa! Tuntuu ihan kuin Venäjä hyökkää meidän ja maailmasta 3 alko. Perkele! Heitä nyt pallo Pipsalle. Perkele! Uudestaan. Perkele! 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 Perkele!